terve taas. Nyt ollaan matkalla Keiteleelle katsomaan yhtä meidän tänä kesänä valmistunutta kohdetta. Tuolla kohteessa on noin 1980-luvulla valmistunut paritalo, jossa on 2 asuntoa, ja tähän asti siellä on ollut puukeskuslämmitys, jota on ahkerasti lämmitetty. Ja nyt sitten asiakas päätyi helpottamaan omaa työtään. Tuon rinnalle asennettiin ilman vesilämpöpumppulaitteisto ja myöskin tuo puulämmityksen massavaraaja vaihdettiin samalla uuteen. Ja lähdetään katsomaan, mille siellä näyttää ja minkälaiset kokemukset asiakkailla oli tästä projektista. No niin, nyt ollaan päästy tänne lämmönjakohuoneeseen Keiteleelle, ja kenen kanssa me ollaan täällä Juttusilla? No joo, Niskasen Hannu. No niin, kyllä. Ja ollaan tässä paritalossa, ja eikö se ollut niin, että tämä oli teidän itse rakentama talo? Kyllä, velipojan kanssa Karin, ja Joo. Ja 80-vuodella luvulla rakennettiin. Kyllä. Ja taittiin jutella silloin, kun oltiin asentamassa, että sinä muistat nämä tiilien lukumääränkin ulkoa. No joo, onhan tässä kun velijöitäkin on joku 280 ja parikymmentä tuhatta tiiltäkin on muurattu tähän. Että kyllä. Ja melkein itse se pari kirvesmiestä oli aikoinaan vaan kaverina ja kyllä. rakenneltiin tätä. Joo, kyllä. Ja teillä on kyllä hieno pihapiiri ja talosta on pidetty huolta, että kaikki remontti on tehty ajalla, niin on kyllä siisti koti ja näin. No niin te olette nyt sitten päätynyt tähän lämpöpumppuun, että laitettiin tähän puulämmityksen rinnalle se, niin miten se ajatus lähti liikkeelle tai mitenkä sitten päädyitte tähän? No ajatus lähti liikkeelle siitä, että kun ikä kerittyy ja ei oikein enää tonne rankamehtään viti lähteä, kun puuta kumminkin on käytetty aika paljon, ja sitten velipojan kanssa juteltiin, että jotakin täytyisi tehdä, ja sitten velipoika oli tavannut tuolla messuilla Kuopiossa ja jutellut pumppukunkun kanssa, että minkälainen systeemi tällaiseen kannattaa rakentaa, ja sitten sitä lähdettiin ottamaan yhteyttä, ja siitä se tämä ajatus lähti liikenteeseen. Kyllä, joo. Ihan totta. No mitenkäs tämä projekti sitten meni, kun aloiteltiin homma tuossa? Oliko se nyt elokuussa sitten, kun tämä toteutettiin? No joo, projektihan lähti ihan hyvin liikenteeseen, että siitä tarjoustahan me vähän niin kuin aina rukattiin vähän, että itse haluttiin tehdä jotakin, että otettiin varaajata tuossa sisälle ja entiset purettiin pois. Ja sitten projekti lähti ihan niin kuin oli suunniteltu sinä maanantai-aamuna kello 8 ja pojat tuli, ja suunniteltu aikahan oli semmoinen 3 päivää, ja maanantaina keskiviikko-iltapäivällä pojat siivos lattiat ja lähti sitten kotiin, ja sitä ennen jo tehtiin kaikki valmistelevat kokeet ja että miten järjestelmä toimii. Kyllä, joo. Ja tässähän oli kyllä, kun tämä puulämmityksen iso varaaja vaihtui, niin oli aika monen sempalo teillä etukäteen, että saitte sen jo valmiiksi sisälle, mutta se helpotti kyllä sitten hommia, että päästiin heti töihin. Joo, kyllähän toi varaaja niin tuosta ovesta 550 kiloa, kun tuo 2000 litrainen painaa, niin kyllähän siinä muutama tunti mietittiin, mutta sitten kun tehtiin oikein kunnon rata tuosta ulkoa, niin eihän se tarvinnut kuin jarrutteli, kun se oli tällä sisällä. Kyllä, joo. Ja me kyllä tykätään aina siitä, jos asiakas pystyy jotakin valmisteluja tekemään, niin se on aina eteenpäin, saadaan lyhyemmillä katkoilla sitten homma valmiiksi. No niin teillä on ollut tässä laitteet jo jonkun aikaa käytössä ja olette vähän päässyt testailemaan ja muuten, niin minkälaisia ajatuksia tästä nyt on? No ainakin nyt näin vielä alkukesästä tai alkusyksystä, kun on näin hyvät kelit ollut ja aika tarkkaan on seurannut tuota kulutusta, ja se on kyllä yllättänyt, ja se kaikki mitä tässä on ollut, ja sitten on puukattilatekin jo koekäytetty tuossa rinnalla, ja toimii kyllä niin kuin oli kerrottu, kun ajatus, että mielenkiinnolla odotellaan talvea tuossa sitten. Kyllä, ja tästähän tehtiin tosiaan semmoinen, että ei tarvitse mitään sulkuja käännellä, että laitteista toimii. Joo, ei missään ranojen takana ole se, vaan siellä on tuommoinen termopaari tuolla kattilan kyljessä, joka miettii, että milloin sitä aletaan lämmintä vettä pistää tuonne varaan. Kyllä, joo, ihan totta. No tässähän ei sillä lailla hirveästi säästönäkökulma ollutkaan, koska te olette puut tehnyt aina itse ja kuskannut ne itse ja muuten, mutta just tämä käytön helppous on nyt. Että... Joo, kyllä, että ei varmaankaan sillä tavalla
tuskin sähkössä säästetään, mutta hirvittävä työmäärä. Kyllä. Ja sitten, että kun, niin kuin äsken sanoin, että kun vanhenee, niin ei sitä enää tuonne rankamehtään viitti lähteä. Se on totta, kyllä. Että se tässä oli niin kuin taka-ajatuksena. Joo, Helppous. Kyllä. No miten nyt kun kaikki on suurin piirtein saatu valmiiksi ja nytkin on tässä vähän katsottu laitteistolla, vielä pieniä fiksauksia tehty ja muuten, niin minkä arvosanan tälle voisi antaa, että suosittelisiko muillekin tämmöistä projektia? Ensinnäkin kerron tuossa, että kun pojat tuli tänne töihin silloin aamulla, niin mulla oli yksi toivomus. Että laitetaanko ne putket, mitkä kuuluu pystyyn, niin laitetaan pystyyn ja ne, mitkä laitetaan vaakkaan, ja ne myös laitettiin. Ja näinhän se kaikki tapahtui ja erittäin tyytyväisiä ollaan lopputulokseen ja miten siistiä on. Ja myös siivottiin jäljet ja olen luvannut sitten, että pitää tässä pojille vähän hankkia jotakin lisähommiakin. Ja arvosanan tälle kyllä antaisin, no 10 ei passaa milloinkaan antaa, saattaa tulla vähän ylpeäksi, niin. Mutta 10 - 9,5, että ei ole kyllä mitään moittimista tässä vaiheessa. Kyllä, joo. Kivaa kuulla ja tää oli oikein mukava työmaa. Meillä oli täällä hyvää meininkiä ja mukava oli kuulla pitkän elämän varrelta tarinoita siinä työlomassa. Se oli oikein mukava projekti kyllä. Että kiitos Hannu, että kuultiin ajatuksia tästä hommasta. Ja kiitoksia. Lähdetään seuraamaan, että miten se talvi rupeaa taittumaan siitä. Näin ja ollaan yhteydessä vielä sitten. Niin minä kerron lisää ja mä pistän vähän noita asioita paperille, että mitä on niin kuin milläkin kuukaudella mennyt sähköön ja mitkä on vähän lämpötilat, että mä oon seurannut aikaisemminkin sitä jo vanhallakin lämmityksellä. Kyllä. No niin, olipa mukava käydä Hannun juttusilla kuuntelemassa heidän kokemuksiaan tuosta lämmitysjärjestelmän remontista. Mutta ajellaan kohti seuraavia kohteita, ennen mä tähän vielä lopun.